Onko sä Petri lounastamassa? Ei mulla ole aikaa eikä varaa semmoseen. Tää on kaloille. Kesäkurpitsa on yksi kalojen suurta herkkuu kaikille monneille ja tämmöisille kasvissyöjille. Ja tää kesäkurpitsa, niin sitä voidaan annostella monin eri tavoin. Yksi on esimerkkinä kasvien mukana tulee monesti tämmöisiä painoja, niin voi laittaa semmoisen kanssa. Ja sitten sinne akvaarion noin, niin se pysyy kivasti nätisti pohjalla ja hetken päästä kaverit sitten huomaa sen. Sitten toinen vaihtoehto on sitten vaimon kiusaksi käyttää meidän perheen ruokahaarukoita ja laittaa haarukan läpi ja sillä sinne pohjaan, niin sen tehtävä on vaan pitää se siellä paikallaan sen. Ja pääasia, että nämä materiaalit, mitä käytetään painona, on elintarvikekelpoista laatua, ettei niistä liukene mitään myrkkyä sinne kavereille. Tuolla on sitten tungettu jo pikkusen pohjaan kurpitsaa ja tällä, että kesäkurpitsa on yksi parhaimpia, mitä kalat tykkää syödä. Että voi aloittaa ihan tavallisella kurkulla, kurkuvihpaleilla, voi laittaa salaatin lehteä, paprikaa, tomaatin lihaa. Melkein mielikuvitus on rajana. Lähes kaikki kelpaa kavereille. Täällä on itse asiassa aika hyvässä vauhdissa niin tämmöinen kasvien istutuspinsetit käytetty, niin siinä Kiilamonni on sitä siinä napostelemassa ja luonnastamassa ja syö paremmin kuin meikäläinen. Siinä vaiheessa, kun kasvit alkaa näyttää tältä, niin tässä on oikein kouluesimerkkinä siitä, että nälkäiset leväsyövät kalat on hyökännyt kasvien kimppuun, niin viimeistään tässä vaiheessa pitäisi alkaa tarjota vihertabletteja ja sitten ihan tuoreen ruokaa, kesäkurpitsaa, kurkkua ja kaikkea muuta.